niinku no ihan vituillaan nuo napit. Onks nää mullakin? No kun minä en tiedä. Sammukohan mun puhelin vaan, mulla tuli Hot or Notiin viesti. Oli onkohan se Seppo? Onko se Seppo? Se oli Seppo! Se oli seksi Seppo. Seppo laittoi niin kysymysmerkki. Enää juosta toi ykköskin. No, joo. Mä juoksen nopeasti sen kakkoseen ja kolmoseen. Reset ottaa joka kentän jälkeen, että molemmat saa pelata kaikki kentät. Kannattais niitä kolikoita ottaa. Ja siitäkin saisit sen lehtihomman, kun otat sieltä alusta. Tai noin tuon ja... Mä sain just idään kohtauksen. Mä en jaksa mitään lehtiä kerää. Tuossa on pisteitä hirveesti. Mitä tekee pisteillä? No helvet, pisteitä. Mitä ei tee pisteillä? Ensistä kolikoista saa kun lisää elimi. Niitä jossain vaiheessa tarvii siellä laivakentissä. Eikä tarvi, kun saa pelaat. Ei pidä olla vaan huono. Olisikohan tässä? Ei oikein tosin vaan ottaminen onnistu. Kun en muistanut ihan tarkalleen, että miten se meni. Se vaan puolipäätä häviää Mario. En tässä pysty laskemaan perissä, mä en ole tämän päälle, mutta siinä on niin kuori. Ja kai se noin kaks osat ottaa. Mitä? Et osannu ottaa niitä kahta juttua sieltä. Ossa. Tän jaksi tämähän turha kenttä. No tästä saa sen vitun tähtihan. Maailman hyödyllisin tää. Nyt haetaan se pilli heti kolmoskentästä. Tiedätkö mistä saa toisen pillin täältä sitten? Mä enää muistan nyt. Tuolta linnasta. Nää bumerangin heepot oli ihan perisestä. Ei ole. Heepa. Kamo. Sitten päästä aivaas. Kyllä. Täältä saa lisää elimi. Tiesitkö? Tää oli tämmönen juutalaisten paratiisi, kun meni kolikoiden perään. Heti joku ei saisi kerättyä näitä kaikkia kolikoita tästä. Silleen ilman, että käy tällä taivaassa. Ei! Voi ei, en saanut tätä yhtä. Voi. Ei siitä taida mennä läpi. Menipäs. Herätä. Mä niin, silti niistä sijoittaa osuu. Hyvä, kun mä ite kuulen mitään, kun tuosta äänistän. Aha. Sieltä vaan löytyy tommosia niinku ihan... Ensimmäinen pillu. Sitten Marianne meistä tulee Homo Petteri ja sitten sanoo, meidän Homo Petteri osaa soittaa huilu. Mitä vittua? Tää mikä hakemassa tatti. Käy. Ota sieltä hyvää tatti. Mikä otetaan, en tiiä. Kysy striimistä. Noni, mikä loota otetaan? Sitä otetaan 30 sekuntia tuon viiveen, että joku vastaa. Mä vastaan heti, kun mä näen vaihtoehdon. Tai siis, kun tuottaa jäljessä.
Kato oikee reunimmainen. Sulta tuli vastaus. Vittu, saatiin kannabista. No niin, sä pelasit. Saatiin vähän kukkaa sieltä. Tuota ei ois kyllä pakko. Tätä ei kyllä ois pakko pelata, mutta... Hiljaa. Onpahan vähän haastetta. Mä vihaasin no, näitä. Nää putoaa näin. Vittu, miten kierropiili. Oliko se nyt hyvä vai huono juttu? Tää mikä? Se mikä sieltä tuli. No ei ainakaan hyvä. Kaveri vaan jumppaa sit. No, jumppaa, pakko. Jumppaa taikka kuol. Luigi. Mini Luigi. Tuo auttaa aika paljon tässä. On kyllä hämmentävää silleen, kun kaikki tietää Mario, mutta kukaan ei tiedä Luigia. Kuis? Kaikki tietää Luigi, varsinkin jos on nuorempi sisars. Mulla tuli ihan hirveä, kun siis oli joku kuva. Oliko se Jesse sun puhelin vai mun? Se mun. Mitä vittua? Ei mulla kavereita tähän aikaan, herrel. Jälkeen vaan luulko, että hän on minun kaveri. Niin, niin siis siinä oli semmonen kuva, missä niinku Mario ja Luigi oli mennyt niinku mukaan ja äitin luo. Sit se oli silleen, se Luigi siinä sanoi, että äiti, miksi et sinä ikinä puhu minua, tai niinku miksi et sinä ikinä huomioi mua, tai jotain. Sit se oli vaan se äiti, että ole hiljaa vihreä Mario, tai jotain. Ei mennyt täysin. Pitää sitä ihan sen... Sitä toista Green Mario. Kyllä minäkin on nähnyt sen. Tää onnistuu mulla aina, eli ei ikinä. Le, noin. Noin. Mä nyt olla ihan sienessä. Mitä? Teemo laistis. Teemo appuus, 55. Nyt haetaan se toinen pillu. No mullekin. Sitten voidaan no, tehdä niin. Sulla on omaa. No, mistä tiiä? No olettaisin. Hui saatana. Noista pystyy keräämään vituusti eläimiä yhdessä päässä. Koska täällä on hyvä. Täällä on hyvää. Se oli vaikea kenttä? Kyllä. Olevinna haastava linna. Sieltä vaan käy linnasta. Ei vittu, näin semmonen huono. Oisit kaikki palikat rikko. No ei joka kerta silleen kävis. No niin sä pelast. Oiskaan täällä mitään siistiä. Vähän popcorn. Mitä niillä pilluilla tekee? Niillä voi hyppiä ihan pituusti kenttiä eteenpäin. Oi jeesus. Tämä niin, pilluilla pääsee eteenpäin paljon helpommin kuin ilin. Yhdysvalloissa vanginteloittaminen on jälleen epäonnistunut. Mikä? Vanginteloittaminen. Kuolemaan tuomittu laitettu lääkepistos, niin se on elänyt vielä pari tuntia sen jälkeen. No jos se on kuollut, niin eikä se ole epäonnistunut. No ei, mutta kun sehän pitäis tappaa niinku oman tien sen lääkkeen. Jumala on antanut sille lisää elinaikaa, missä on juutalaiset? Elinaika? Hei, sä pääset tuosta taivaaseen, eikö sieltä toisesta. Mennäpä tuonne takaisin vasemmalle. Töystänsä ja hänen isänsä. No sitten... hyppää... tuossa... tämän reunan kohdalla. No niin. Jaha. Ja näin helposti lunastetaan paikka taivassa. Huomaa, että on... vähän nuorempaa porukkaa, kun eivät tiedä Super Mario 3:sta mitte. Minä en oo varmaan edes tiennyt ihan kaikkia juttuja, mutta... on mä tämän pissin läpi asti joskus pelään. Super Mario 1 oli ihan vituun vaikka. Mulla on sekki tossa. Sit, se oli ihan törkeä se vituun Bowseri siellä lopussa. No oot sä nähnyt niitä speedrunnereita? On. Minun velikin joskus osas juosta sen tyyliin parinkymmeneen minuuttiin tyyliin koko pelin läpi. No, puppista käykään, otettiin vähän tuosta asumaan. Juu,
juoksen läskiputki myös. Onko teidän mielestä niinku tolleen, että se on ollut kuolemantuomittu, että se on murhannut jonkun? Ja onko se teidän mielestä oikein, että se on niinku tavallaan kitunut? Oh. Oh. Riippuu toki mielestä asiasta, se on kulemaan tuomittu, mutta se oli... minä kaipaan lehtiä. Kulemaan tuomittu. Se oli murhannut tyttöystävänsä ja pisteen sen tyttöystävän isän. Se ei ollut saanut. No ilmeisesti. Kannattaako sen takia nyt sitten kuolla? Niin, kannattaako tota... kaikille naisille muistaa, kannattaako piittailla ihan liikaa? Ei! Sinne meni elämä rotko. Ei siellä ollut mitään... Herojen erikoiset syyt. Nyt luetaan, kuulkaas. Mitä vittua? Aviomies lähti, koska vaimo pakotti syömään kakkua päivittäin. Sillä vaan se nyt just tää kakka, vittu me Nintendo Wii paljasti. Irakissa palvelut yhdysvallassotilasta odotti ikävä yllätys, kun hän palasi vuoden sopimisen jälkeen takaisin kotiin. On pettänyt sitä, että Wii on paljastunut. No ne jostas. Joo, Nintendo Wii-pelikoneeseen oli ilmestynyt uusi virtuaalihahmo Mii, joka oli pelannut vaimon kanssa sillä aikaa, kun hän oli yhä Irakissa. Mikä näistä laatikoista? Hana. Keskimmäinen. Hyvä. Tuo oli vörtti. Kesä. Lehti. Nyt on... Maailman yksi loppuvastus. Siis mitä vittua? Siis nää jotkut on mennyt naimisiin ja sitten se Anoppi on lähtenyt sinne häämatkalle mukaan. Älä kuulemma oli veliä ja sen vaimo häämatkalla mukana. No se on eri asia, sä oot sun veljes Anoppi. Hyvin voin olla. No miks mä feilaan näin pahasti? Haittaako Henkka, jos mä vähän feilasin? Mitä vittua? Romanialainen 24-vuotias emme Nagi sai tarpeeksi aviomiehensä tomaatin tavastalla jatkuvasti ilman alusvaatteita ja päätti lopettaa suhteen siihen paikkaan. Tää on vaikee tää loppuvastus aina. Niin on. Just silleen, hyppö. Eikö mitään mii? Vaimo pokeripelin panoksena. Nyt kuulostaa hyvältä. Siellä vaan ollut vaimo vaiheessa. Kun murmanskilaiselta Andrei Karpovilta loppui kesken pokerilla rahat, päätti käyttää vaimoa panoksena käteisen sijaan. Sitten siellä on ollut arvona silleen 300. Onnetarei suosinnot, kuten pelin loppussa hän oli pitsi rahaton myös vaimo, tai pelikaveri poistui sen sijaan pelistä vaimo voittuna. Hyvä vaimo, kun suostunut siihen. Jep. Nyt saadaan peli OP itemi. No, se on se, mikä kestää lopuuttamisen lentoväksi. Paskakäsi. Mitä vittua?